Penamaan. Se olisi Penaman täällä. Vuoden ekaa vlogia. 3 kuukautta jäljessä, mikäs tässä? Ties kuinka monta helvetin kuukautta siitä, että on tullut viimeinen video. Ei, näin päin. Tukka tuonne söpösti piiloon, tällainen seksikäs töyhtä tässä. Niin se meni. Ajattelin, että jos testais näitä poppeja. Löytyy sitä passu. Perkele. Tämähän on tosiaan no copyright soundi, että vittu YouTube raiskaa minua perseeseen. Jos laitetaan vittu jotain mainstream paskaa. Ei ole kavalla. Missä basso? Ottakaa hetki. Basso soi! Ja kylille! Tämä kuuluu. Lennokki lähtivät helvettiin. Mahtavaa. Joo, siis tosiaan, ja aivan jumittavat, joten jääkaapille käy penantia. Ei. Ei ole ruokaa vittu. Ei niinkö yhtä. Eikö perkki? Ei kyllä vittu ollut. Voi saatana vittu. Tosiaan. Näyttää siltä, että kuolen nälkään. Erittäin vittumaista. No ja minkä sille voi. Luonnonvalinta ja kaikki. Voihan vittu. Totteille amiksen kone ja metalli työmiesten päivästä. Aamulla he kaivautuvat luolistaan ja raustavat kouluun vartin myöhässä, minimissään. Sen jälkeen alkaa valtakamppailu. Kuka saa parhaimman sorvin verisen taistelun jälkeen? Menevät kahville, taaskin vartin aikaisessa. Kahvitauko kestää 15-120 minuuttiin, koska kahvitunti, jos ei kaksikin. Kahvitauolta palattuaan työmies huomaa usein paskoneensa koneen ja lähtee vihellellen röykille, huomaten, että opettaja ei huomaa. Sen jälkeen hän menee hitsaamaan, koska why the fuck not? Muistakaa, jos tyttö tulee, älkää kylmän viileästi lähimpään lumikinokseen. Kun kukaan ei katso, alkakaa kirvata ja kiljua ihan helvetisti. Kyllä. Ja ruokatauolle lähdetään ainakin puoli tuntia liian aikaisessa ja ruokatauko kestää 1,5 tuntia plus tauot. Sen jälkeen työmies menee halliin pyörittelemään peukaloitaan ja vittuilemaan muille oppilaille, koska hän ei itse jaksa tehdä töitä. En ole tehnyt näin, minähän tein koko ajan töitä. Amisfiikset pitää olla, kuulkaa perkele. On seksikästä. Perkele. Aikoissa ei tapahdu mitään. Fuck. No ja tämä vlogi oli tässä. Se olisi moro! Vittu, vielä piti kertoa, että kesä tulee ja derbi on osissa. Vittu, osasin purkaa moottoriin, mutta kasata. Ei. Ei sitä voi kasata, se on täysin päin vittu. Männässäkin puolet. Ihan pinkki. Kattovalo palannut saata. Kampiakseli rusetilla. Ei tule vittua. Leikalla halaakin. Tällä käydä palauseksi. Kyllä lähtee. Se vaan tarkoittaa sitä, että kesä tulee ulkona on vitun liukasta. Enemmän liikenteen vaarantamista. Ei perkele. Nyt oikeesti. Moro.